Terve! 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 No niin. On tää aikamoinen peli. Hei kaikille siellä internetissä. Olemme tänään täällä Lauttasaaressa. Kari Ruhte-Nurmen, Suomen valtameriporjehtijatärryn puheenjohtajan vetämällä videotuotantokurssilla. Ja päätimme ryhtyä Tuumasta toimeen. Hei Ruhten. Tervehdys. Tervehdys, tervehdys. Hyvää kuuluu. Aina kun ollaan veden äärellä, niin on hyvät fiilikset. Olit viime kesänä Atlantin yli Itämerellä purjehtimassa ja 30 päivää 2700 merimailia. Mitä sieltä jäi päällimmäisenä mieleen? No, hyvät fiilikset sieltä jäi tietenkin, että olihan se tämmöinen aika erikoinen purjehdus kaiken kaikkiaan. Että mullahan oli idea siinä se, että mä teen tämmöisen valtameripurjehdussimulaation. Eli kun mä oon täällä samalla veneellä purjehtinut 2 kertaa Atlantin yli, niin mä halusin kokeilla, että millaista on nyt sitten purjehtia Atlantin yli Itämerellä. Ja se oli se niin kuin lähtökohta tähän niin kuin koko projektiin ja hankkeeseen. Ja 26 vuorokautta siinä meni ja oli tyyntä ja myrskyä ja kaikkea siltä väliltä. Ja hyvät kokemukset kaikilta osin, että ihan makeeta oli tehdä tuommoinen hanke. No, mitä eroa oli Atlantilla tai Atlantin ylimenossa tai sitten Itämerellä Atlantin ylimenossa? Kovin erilaista. No, oli se omalla tavalla aika erilaista kyllä. Että varmaan suurimpana erona oli se, että tietenkin nuo tuulet on aika monimutkaiset tuossa Itämerellä. Verrattuna sitten taas Atlantin tuuliin, jotka ovat niin kuin tasaisia pasatituulia. Takaata, lämmintä, shortsit jalassa, kun sitten taas täällä Kemimailla niin ollaan niin kuin suurin piirtein 0 asteen tuntumassa ja etelässä ollaan 20 ja aika paljon vastatuulta, kova laivaliikenne ja siis kaikkea muuta siihen päälle vielä, että kyllähän se niin kuin tavallaan sitten, niin kuin, mä itse pidän sitä niin kuin vähän jopa raskaampana purjehduksena kuin sitten sitä oikeaa Atlantin ylitystä. Tänä vuonna toteutat yhdessä koko rannikkoprojektin. Kerrotko vähän siitä lisää? No, yhdessä koko rannikkohanke on tämmöinen vähän niin kuin yhteisöllinen projekti, jossa mä vien niin kuin aika ison määrän porukkaa vesille. Eli mulla on tarkoitus yhdellä veneellä viedä 120 ihmistä vesille koko rannikon mitalta, eli ihan tuolta idän Virolahden hujakoilta aina ylös sinne Tornioon. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että kun kaikki ei kerrallaan mahdu veneeseen, niin ne tulee sitten niin kuin aina sieltä oikealta paikoilta, missä me käydään. Eli me käydään 24 paikkakuntaa läpi, niin jokaiselta paikkakunnalta tulee sitten vähän niin kuin uusi miehistö tähän veneeseen. Joten odotettavissa aika semmoinen mielenkiintoinen ja jännittävä projekti kyllä kaikilta osin. Ja tämähän on maksuton näille ihmisille, jotka valitaan matkaan mukaan. Ja se hakukin on vielä päällä tällä hetkellä, että jos on kiinnostuneita siellä internetin toisella puolella, niin kannattaa hakea tähän projektiin. Ilman muuta. Millainen on tällä hetkellä mielestäsi purjehdusharrastuksen tila täällä Suomessa ja ihan noin yleisestikin? No mun mielestä se on ihan hyvä ja mitä itse niin kuin totean, että varsinkin niin kuin naispurjehtijat ovat kunnostautuneet tosi paljon. Eli kun mä oon näitä erilaisia projekteja tehnyt, niin pääosin munkin hankkeisiin tulee niin kuin naispurjehtijoita matkaan mukaan. Ja taitaa olla sillä tavalla vielä, että toi naispurjehtijat seurakin on se tällä hetkellä eniten kasvava seura. Että siinä mielessä on tosi tyytyväinen, että myöskin naiset on löytämässä tämän lajin. Toisaalta sitten tämmöinen ehkä sukupolvenvaihdos, mikä on tapahtumassa, että tuolla on paljon niin kuin vähän sitä vanhempaa porukkaa, joka on luopumassa veneistä ja kenties heidän jälkipolvi ei enää jatka sitä. Eli se tarkoittaa sitä, että sitten taas tuolla niin kuin käytettyjen markkinoille tulee uusia veneitä, mikä sitten taas mahdollistaa sen, että siellä on aika paljon hyvää venekantaa, mitä voi sitten niin kuin miettiä omaksi veneekseen. Eli kyllä mä siinä pidän niin kuin ihan hyvänä tätä tilaa tällä hetkellä. Sitten taas toisaalta vielä tulee tämmöisiä uusia mahdollisuuksia, kuten esimerkiksi skipperi, joka tarjoaa ja mahdollistaa sen, että sä voit vuokrata veneitä, omaa venettä eteenpäin, jotta se mahdollistaa edelleen sitten niin kuin muiden ihmisten niin kuin mahdollisuutta päästä tuonne vesille. Että tällä hetkellä tapahtuu aika paljon tässä niin kuin venelymarkkinassa ja onhan tässä nyt sekin vielä, että tämän vuoden alussa myytiin eniten veneitä verrattuna viime vuoteen, tai enemmän veneitä kuin viime vuoteen, että kyllä tässä niin kuin veneilyssä on ihan selkeästi tämmöistä niin kuin boomia tällä hetkellä. No, minkälaisia vinkkejä antaisit sellaisille katselijoille, jotka harkitsevat purjehdusharrastuksen aloittamista tai sen jatkamista tai jonkun pidemmän reissun tekemistä? No joo, siis kyllä mä niin kuin kannustan aina ihmisiä kokeilemaan ja sitten menemään niin kuin veneisiin matkaan mukaan, jos se on niin kuin mahdollista. Itse yritän niin kuin tarjota näillä omilla projekteilla, että ihmiset pääsee kokeilemaan sitä, mutta
ihan niin kuin rohkeasti vaan kyselemään ihmisiltä, että pääsisikö vaikka veneeseen kyytiin, koska se on ainoa keino saada selville sit se, että miten sä niin kuin tykkäät sitä lajista ja miten se niin kuin sopii sulle. Että kyllä mä uskon, että nyt tämä yhteisöllisyys, mikä selkeästi syntyy niin kuin monessa muussakin alueessa, niin se on tullut tähän purjehdukseen myöskin ja halutaan uusia ihmisiä sinne vesille, että rohkeasti vaan mukaan. Ja sitten näistä pitkistä purjehduksista, niin kannustan ehdottomasti kokeilemaan sitä, että vaikka se yö saattaa niin kuulostaa vähän pelottavalta, mutta tänä päivänä kaikki nämä navigointisysteemit ja välineet on sen verran niin kuin hyviä, että sä oot ihan turvassa tuolla avomerelläkin ja mä en voi sanoa mitään muuta parempaa kuin se auringon laskut ja auringon nousut siellä merellä, kun sä nouset sieltä kabinista ylös ja tuut katsomaan sitten sinne tummaan yöhön, niin ne on semmoisia kokemuksia ja fiiliksiä, että ei semmoisia saa mistään, että suosittelen ja kannustan kokeilemaan ja menemään sinne vaan, niin kyllä siellä pärjäälle ihan hyvin. Oikein paljon kiitoksia Ruppe tästä haastattelusta ja oikein hyvää purjehduskevättä ja kesää ja suotuisia purjehduskelejä. Kiitoksia oikein paljon. Jännä projekti taas tulossa ja kyllä varmasti jossakin vaiheessa pääsee sitten ihan tämmöistä niin kuin perhepurjehdustakin harrastamaan, että sitäkin odotellaan tässä vielä ensi kesästä. Kyllä.